Tämä on Reiskan tosi tarina, varoittava esimerkki tipattomasta tammikuusta. Se oli ihan tavallinen vuodenvaihde. Juhlittiin uutta vuotta niin kuin aina ennenkin kaverien kanssa. Nautittiin eurooppalaiseen tyyliin sivistyneesti hieman viiniä ja keskusteltiin. Yhtäkkiä mä sain päähäni aivan oudon ajatuksen. Mulla ei ollut koskaan aiemmin käynyt mielessäkään mitään vastaavaa. Sitä voisi verrata vähän niin kuin uskoon tulemiseen. Yhtäkkiä mä sain päähäni ajatuksen tipattomasta tammikuusta. Tästä on nyt aikaa joku 5 vuotta. Mä aloitin tipattoman heti silloin tammikuun 1. päivän aamuna. Aika nopeasti mulle kuitenkin selvisi, mikä virhe tuli tehtyä. Mietin siinä heti aamulla, että mitä sitä tekisi. Ei voi mennä baariin. Ei ollut kahvia, kahvi oli loppu. Ei tullut lehteä jostain syystä. Tuntui vähän, että tähdet ei ole oikein kohdallaan siinä aamuna. Menin siitä sitten vessaan ja siinä pöntöllä istuessani yhtäkkiä mua puras hirveä boa-käärme perseeseen. Naapurilla on sellainen 4-metrinen boa ja se oli tullut viemäripurkkia pitkin meikäläisen pönttöön. No mä tietysti huusin kuin hullu ja pomppasin ilmaan. Voitte kuvitella, kun boa tarraa aatteriin kiinni. Samalla kun hyppäsin vessasta pois, iski hirveä salama. Niin en mäkään olisi uskonut, että tammikuussa salama. Mutta hirveä salama kuitenkin iski suoraan mun eteisen sulaketauluun ja siitä kimmokkeella meikäläistä otsaa. Tukkahan siinä kärventyi ja sarveiskalvot silmistä palo. No siitä sitten tuskissani menin olohuoneen sohvalle ja aloin miettimään, että tulikohan tässä tehtyä hölmöpäätös, kun aloitin tipattoman tammikuun. Samalla ikkunasta näkyi kirkas, lähestyvä valo. Mä asun ekassa kerroksessa. Luulin, että nyt mä oon tullut lopullisesti tipattomuususkoon. Mutta ei se ollutkaan sellainen valo. Se oli venäläisen rekan halogeeni, ja samassa jo rytisi. Rekka tuli olohuoneen seinästä sisään ja meikäläinen jäi siihen alle, jalat poikki. Rekkakuski oli kännissä kuin ankka ja lähti tietysti heti karkuun, mutta rekka jäi siihen keskelle mun olohuonetta. Mä olin kyllä arvannut, ettei tipattomuus tule olemaan mitään helppoa. Ja varmasti mua koetellaan, mutta ihan niin kuin tää kaikki ei olisi riittänyt. Sitten nimittäin ovikello soi. Raahauduin siitä jalat katkenneina ovelle. Hirveitä kipuja tuntien sain oven auki. No TV-lupatarkastaja on siellä. Arvatte varmaan miten kävi. Ei auttanut selittelyt ja sääliroolin vetäminen. 69 tuuman taulu TV valtiolle ja TV-lupamaksusakko. Lähtiessään totesi vielä, että kadulla näytti olevan rätkän sarvessa parkkisakko. Se jätti oven auki se TV-lupatarkastaja ja tammikuun viime kun oli, lunta alkoi sataan sisään oikein huolella. 20 pakkasta ja meikäläinen makaa siinä eteisen lattialla viettäen tipatonta. Ovi auki lunta tupaan. Sormethan siinä paleltu. Hetken mietin, että onko tässä mitään järkeä olla tipattomalla, mutta päätin vielä tsempata. Kyllä ajatus tipattomasta jostain ihmeen syystä tuntui kuitenkin järkevältä ja terveelliseltä ratkaisulta. Samassa alkoi sitten väkeä lappaamaan sisään ovista ja ikkunoista. Poliisin karhuryhmä syöksy sisään. 80 ukkoa yhtäkkiä sinne mun 35 neliön yksiöön. Makasin siinä eteisen lattialla lumenpeitossa ja eihän ne ensin edes mua huomannut. Kaikki 80 juoksi siitä mun yli. Vai miksi karhuryhmä iski paikalle? No kattokas, se oli sellainen homma, että se naapurin boa-käärme, joka puri mua perseeseen, se oli laittomasti maahan tuotu. Naapuria ei löydetty mistään ja boa meikäläisen pöntössä. Syyttivät vielä kätkenissä rikoksesta. Sitten kun se salama iski siihen mun sulakekaappiin, se oli sitten aiheuttanut oikosulun ja koko talo oli syttynyt palamaan. Meikäläinenhän sai siinä sitten syytteen murhapolton yrityksestä. Mutta se venäläinen rekka, se oli pahin rasti. Varastettu rekka, täynnä kokaiinia, meikäläisen olohuoneessa. Turha siinä oli yrittää selitellä mitään. Törkeä huumaosainen rikos, salakuljetus.
No nyt mä oon istunut eristyssellissä 5 vuotta. Jäljellä on vielä 20. Korvattavaa tuli valtiolle yhteensä 2 miljoonaa euroa. Tyhmästä päästä kärsii koko ruumis. Vielä ei ole ihmiset liian myöhäistä lopettaa tipatonta. Vaikka se ei vielä olisikaan aiheuttanut mitään ongelmia, niitä saattaa tulla hetkenä minä hyvänsä. Absolutistilla ei nimittäin koskaan ole tuuria. Kyllä sunkin tuuris vielä kääntyy, jollet lopeta nipottamista. Siis tipatonta. Radio